Eikö se sunnuntai ole vähän puolivirallinen tortillapäivä? Tässähän voi olla milloin tahansa. Tortillalätty, siihen laitetaan Tex-Mex takosoosia. Ensin tuonne viirupohjalle. Näin. Ja tuossa mulla on jalapeenoa. Pari tämmöstä. Kolme näytti tulevan. Näin. Sitten tässä on tuota broileria. Tää on broilerin koivesta. Uunissa tehtyä koipea. Siitä pari palasta. Jauhelihan mie tykkään tehdä tällaisen niin kuin tämmöiseksi vähän niin kuin kastikkeeksi. Se ei ole irtonaista ihan tuo jauhelia. Siinä on sipulia ja maustettua mausteita. Sitten täältä vähän juustoa. Otetaan sieltä tomaattia siihen. Tuolta kurkkua. Tortillahan voi laittaa melkein mitä tahansa. Tässä on mulla punasipuli ja punasipuli käy oikein hyvin näiden kanssa. Ja tuossa mulla on salaattia tuommoksi pieneksi pilkottuna. Sitten mie laitan tähän ihan pikkusen majoneesia. Näin turrautus sinne kostukkeeksi. Siihen kävisi vaikka mikä. Tarvii olla majoneesia. Täältä kun käännetään tämä pohja ylös, reuna sisään, toinen reuna sisään. Nämä on pikkusen aikaa mikrotin tätä tortillapohjaa, niin se pehmenee sitten ja on vähän lämmin. Ja ei kun ääntä kohti. Tähän vähän meksikolaista tunnelmamusiikkia. Ja ei katso muuta kaipaa. Tuohon semmonen meksikolainen hattu pää. Hehehe. Silmät tänne ja näin. Tämmönen tortillapläjäys nytten täältä Jonetsin keittiöstä. Erittäin hyvää. Eikä maksa paljon. Tähän voi käyttää kaikki kaapista löytyvät nuo jämätuotteet. Ei haittaa, vaikka tomaattikin olisi jo vähän päässyt vanhenemaan. Täällä se menee erittäin hyvin. Ja tosiaan täytteeksi käy sitten vaikka mikä. Siinä on broileria ja jauhelihaa. Voi tehdä ihan pelkän kasvisversionkin toki, jos joku semmoista tykkää. Jees, kyllä näillä pärjää ja kuka tykkää, niin se osaa arvostaa tämmöistä. Minä tykkään ja Nelli tykkää kanssa, se tulee ihan just tuohon kaveriksi syömään. Mukavaa tortillapäivää, heippa tirallaan. Alahan tulla nyt. Ai, että on hyvä. Ojei.